No niin, siellä ovat ottelijat häkissä. Oho, kylmiä väreitä. Kyllä tämä tässä on potentiaalia todelliseksi Barnburneriksi. Kyllä, tämä on itselle ehdottomasti yksi niitä matseja, mitä on odottanut eniten tästä illasta. Tietysti seuraavat kaksi myös äärimmäisen hyvin. Joo, ehdottomasti kyllä, kun ottelua korttia, kun ruvettiin tuossa kasaamaan ja niitä rupesi tippumaan, niin kyllä tämä merkattiin, alle viivattiin. Kyllä tämä, kun tämä ottelu julistettiin tuossa, niin mukavaltahan se kuulosti. No niin, niin kuin kuuluu saattaa täältä, että täällä on kyllä Honkasella aikamoiset fanijoukot paikalla. On. Imatralta on iso edustus ja tietysti Miro rupeaa olemaan niin vakiintunut nimi näissä kinkereissä jo. Kyllä. Ei mikään ihme, että kannustus, joka löytyy. Ja sitten ensimmäinen erä. Heti osuu etukädellä Honkanen ja jälleen Jabila. Kolmas sisään jo. Honkanen saman tien sylille. Kyllä. Nyt on vahvan näköistä Miro Honkasen peli. Hyvin prässää Leevi Heino sinne häkkiä vasten. Päällä työntää hyvin Honkasta sieltä, leukaa, ottaa tilaa pois ja lähteekö rakentamaan alasvientiä, se jää nähtäväksi. Sieltä naputtelee Miro Honkanen lyhyitä iskuja, Leevi Heinon leukka perii. Joo, ja hyvin pitää tuota toista jalkaansa siinä. Kyllä, blokkaa sitten Leevi Heinon pääsemästä lähelle. Tiukkaa taistelua senteistä tässä kohtaa. On, juuri näin. Näin prässää edelleen hyvällä pääpaineella siellä Leevi Heinon. Mutta kyllä Heinonin nyt pitäisi myöskin jotain tehdä tuossa, ei pelkällä prässillä. Kyllä, kyllä. Toisaalta niin kauan kuin sitä annetaan tehdä, niin juuri näin. Ottelija sen voi hyödyntää. Nyt lähtee kaivamaan Honkanesta parempaa otetta näin ja yrittää saada alasvientiä heittoa. Mutta Leevi Heino sen hyvin passaa ja nyt sitten kuitenkin Honkanen pääsee tuohon painostajan penkille. Kyllä. Nostelee polvia sinne sisäreiteen. Miro Honkanen sieltä pari Honkanen nostelee otteeseen. Nostelee tuollaisia polvia tonne reisiin. Nyt on kamppiyritys siinä ja yhteen jalkaa kiinni. Lähteekö high crotchilla? Lahemies lentoo, ei lähde, mutta Kampila lähtee. Honkanen siinä päällä. Näyttäisi siltä, että hakee kyllä sieltä kontrollia. Toisesta kädestä pyrkii Honkanen saamaan. Nyt sai niin, pyrkiköhän sitten vetämään tuo toisen käden tuolta alta pois. Joo, näytti siltä, mutta hyvin on Heino hereillä ja on kyllä. Oh, hienosti heittää Honkanen. Sanoisin, että Leevi Heinolla on tullut kyllä mattopelissä kehitystä. Kyllä. Hyvin tuossa pystyi puolustamaan äsken. Honkaselta hyvää positiopainia. Oh, ja todella littanana nyt siinä kyllä painavana päällä. Leevi Heinon päällä sivusidonnassa. Nyt voisi mielestäni Honkanen kerätä sieltä muutamat osumat päällä ollessaan. Niin, erä on niin lopulla, että kyllä tässä nyt kannattaa ottaa ne pisteet sieltä pois kuleksimasta. Kyllä, hänelle siihen erän alkuun tuli 3-4 jabia osu hyvin perille. Sitten onkin oltu pitkälti paini hommissa. Mountausyritys vielä erän loppuun. Ja noinhan siitä haki itsensä mounttiin, mutta samalla sekunnilla käytännössä erä loppuu. Juurikin näin, juurikin näin. Häkki paini painotteinen oli tämän erän alku ja puoliväli. Noin sieltä Honkanen näyttää yleisölle, että ääntä pönttöön. Kyllä, erittäin hyvä voitisen näköisiä molemmat ottelijat raastavasta ekasta erästä huolimatta ovat.
todella näyttävät siltä, että ei oltaisi mitään erääkään oteltu vielä. Kyllä, se lupaa hyvää meille ja katsojille. Juuri näin. Jälleen jabi toimii. 1-2. Pari todella napakkaa jabia Honkaselta. Ja takakäsi sinne perään. Nyt lyö taas sitten Levi Heino vastaan. Honkanen ja sitten iholle. Sylille taas tuosta. Siinä kohtaa, kun Honkanen näytti luopuvan, niin Heino sai juuri itse Underhookin sieltä juuri kaivettua näin. Ja pääsi työntää sitten. Ja sieltä Heino muutama painava pommi keskivartaloon. Joo, hyviä osumia siitä lähietäisyydeltä. Ja Honkanen nostaa taas ton jalan tohon suojaamaan, työntää pikkusen Heinoa sieltä sitten irti. Ja Heino taas puolestaan nostaa oma otsansa siihen Honkasen leualle. Kyllä. Pääpainetta. Joo, ihan oikeaoppisesti sinne leuan alle. Tekee niin kuin todella nihkeäksen olon siinä. Nyt sitten Honkanen yrittää sieltä kampilla, mutta Heino päätyy päälle. Nähdäänkö nyt sitten Honkasen jujutsu-peliä? Heino varmasti tiedostaa tämän vaaran. Ja asemoi itsensä siihen guardiin. Honkanen on yleensä todella aktiivinen pelaamaan alta. Ja hän kääntää itsellensä enemmän tilaa tuolta. Kyllä, kohta varmasti potkaisee. Kyllä näin. Hyvä paine on siinä Heinolla päällä. Honkanen on sitonut toisen käden Leevi Heinolta ja yrittää saada sieltä. Näin saa sieltä. Nyt on vaaran paikka Leevi Heinolla. Nyt pitää puolustaa käsilukkoa. No, käsilukon paikka. Vielä se ei ole siinä, mutta se vaara on erittäin ilmeinen. Hyvin puolustaa Leevi Heino toistaiseksi. Käsi on nyt kyllä vaaran paikassa. Nyt on tuskaisen näköinen Leevi Heino ilme. Ja näin. On se taitava. Miro Honkanen. On se taitava veijari. Toivottavasti mitään ei mennyt rikki. Toivotaan näin. Honkanen ottaa yleisön. Kyllä. Toivotaan tosiaan, että Leevi Heinolla ei mitään sieltä rikki mennyt. Näytti, että ei ehkä kuitenkaan ilmeestä päätellen. Enemmänkin pettymystä. Toivotaan näin. Tuomari oli kyllä erittäin hyvin hereillä. Oli todella nopeasti tuli väliin silloin, kun oli tarve tulla. Ja olen sen aiemminkin joskus sanonut striimeissä, mutta yleisö syö kädestä Miro Honkasen kyllä. Käydessä siinä häkin reunalla. Ja se on, kyllä Honkanen on yksi niistä kotimaisista amatööriottelijoista, kenen kanssa en välttämättä suosittele tota mattohassuttelua. En, yksi vaikeimpia kundeja kyllä matossa. Ja nyt myös erittäin hyvä pystypeliä. Täällä on aikamoinen kansanjuhla käynnissä. Toisessa erässä päättyy, vaikka vähän toisin kuulutettiinkin. Vakuuttavaa. Hieno voitto Miro Honkaselle. Vakuuttavaa tekemistä. Kyllä. Ehdottomasti. Siinä hetken aikaa mittailtiin ja sitten kun mattoon päädyttiin, niin kyllä Honkanen näytti sitten, mikä on miehiä. Kyllä. Ja siis